kosketusmeri. Joo. Hyvät tuoksut. Kyllä kelpaa sitten. Annahan siinä kaalilaatikkoon. Kelpaa vai? Kyllä. Ai saatana, sä viet sen jakelun. Kyllä kelpaahan, mitä enemmän sä puhut, sitä enemmän sä tulee aina parempi video se vastustajille. Tuleeko mukaan mäntytuoksu tästä? Tuliko mukaan? Häh? Täh? Tuliko mäntysuovan tuoksu mukaan? Jaa. Tuliko mukaan? Kyllä kivempi on panna kaalilaatikkoa omissa keittiöissään, kun on puhdasta. Mä niin. Tekee vielä hallimatonkin. No niin. Ja sitten todennäköisesti vielä kokonaan tuonne atelieenkin. Ahaa. No ateljeen mattoja voit pestä, kun siitä on... Millä sä peset sitä? Mäntysuovalla. Ahaa. Harjalla pesen. Niin. Nyt tässä on pesty 50 rossoa. Ahaa. Eikä näy vieläkään lankamatoja. Lankamadot on sitten ilmeisesti kuolleet tästä. Älä se siinä vittu. Niin ilmeisesti niitähän voi olla vielä. Eihän ne ole kuolleet tästä järvestä mihinkään. Mitäs niin. Pahan tappaisi? Niin. Joo joo. Et sä ennen nähnyt, kun ihmiset pitää huolta puhtaudesta? En. Et sä ennen nähnyt? Aha. Sä kuulut siihen klaaniin sitten, että kuka on niinku kuningas? No en noin tehokasta toimintaa. Aha. No niin, vauhtia siihen nyt. Sinäkö täällä kello olet? Mistä lähtien susta kello on tullut? Mistä lähtien? Tästä lähtien vai? Sen päivän kun... Tästä lähtien. That will be the day. No niin, pistää vauhtia siihen. Ei oo kiire mihinkään. Pyörivin liikkeen. Ei oo kiire mihinkään, lomalla ollaan. No pyörivin liikkeen pistät menee. Pyörivin lanteihin. Pistä sinä vaan pylly pyörimään ja lähde siitä kaupungille. No ei niin. Tänne no. Asia-ihmisiä kiusaamaan. Eräät sentään huolehtivat asioistaan. No niin. Niin kuin näet. Juu. Eräät.